Moro! Tällä videolla tutkaillaan vähän Almathista löytyviä erilaisia vientitoimintoja. Erillinen video löytyy muun muassa PDF-tiedostojen luonnista, mutta katsotaan sekin tässä nopeasti. Aloitetaan vaikka siitä PDF-viennistä. Me voidaan siis luoda PDF-tiedostoja, joita voi siis jakaa esimerkiksi sähköpostilla tai erilaisille kurssialustoille, tai sitten ne voi ihan suoraan tulostaa printerillä. Voidaan siis luoda niitä yksittäisistä sivuista ja kokonaisista työkirjoista tai niiden osista. Nämä toiminnot löytyy täältä Vie sivu- ja Vie työkirjavalikoista, ja niitä voi käyttää myös tästä sivupalkista, esimerkiksi valitsemalla useamman sivun ja viemällä sivun PDF-muodossa. Ainoastaan PDF-tiedostosta löytyy, tai PDF-viennistä löytyy tällainen esikatseluruutu, jossa voi muokata näitä asetuksia. Näin helposti saadaan esimerkiksi luotua jonkunlainen palautettava PDF, joka sitten aukeaa meille ihan suoraan tämmöisenä siistinä, nättinä, printattavana tai jaettavana tiedostona. No sitten, muita perinteisiä vientivaihtoehtoja löytyy esimerkiksi HTML-muotoon. Voidaan siis viedä sivuja itsenäisinä HTML-sivuina tai sitten HTML-koodina. No, HTML-sivu on käytännössä selaimessa aukeava verkkosivun palanen, joka näyttää kutakuinkin tältä. Jos tällaisen viedyn HTML-sivun laittaa verkkoon julkisesti, niin täältä löytyy tällainen Avaa Almathissa -nappula. Tätä kun klikkaa ja kopioi tämän sivun linkin, jonka voi siis kopioida ihan suoraan täältäkin, niin me voidaan tuoda Almathiin takaisin tämä viety sivu. Eli mennään täältä työkirjaosastolta, klikataan lisää sivu internetistä ja liitetään tuohon se sivun osoite. Nyt saadaan tänne nämä tuontityökalut tänne yläpalkkiin, eli me voitaisiin lisätä tämä tuotu sivu nyt ihan mihin tahansa kohtaan jotain tiettyä sivua. Kaikki kuvat ja kaavat palautuu ihan normisti muokattavaksi. Tämä on siis erityisen kätevä, jos on esimerkiksi joku jakopalvelu tai kotisivualusta, jota voi käyttää näiden sivujen jakamisessa. No sitten toinen vaihtoehto on viedä sivun sisältö HTML-koodina. Täällä on kaksi vaihtoehtoa, HTML-koodina ja suluissa online perässä, sitten on pelkästään HTML-koodina. Näiden ero on se, että tämä online-koodiversio toimii ainoastaan sellaisissa ympäristöissä, missä se selain pystyy esimerkiksi ne kaavakuvat hakemaan ulkoiselta palvelimelta. Eli jos me laitettaisiin näitä vietyjä sivusisältöjä esimerkiksi johonkin suljettuun koeympäristöön, niin meidän pitäisi käyttää tätä HTML-koodina ilman tuota online-lisäystä, niin sitten tämä paketoi tämä ohjelma siihen mukaan muun muassa ne kaavat. Mutta kokeillaan esimerkiksi tätä online-versiota tälle sivulle. Nyt me saadaan tähän auki iso kasa HTML-koodia, joka me voidaan nyt kopioida. Ctrl-A:lla valitaan kaikki, Ctrl-C:llä kopioidaan ja liittää se esimerkiksi johonkin kotisivualustalle. Jos me nyt esimerkiksi pidettäisiin jotain matikkablogia ja haluttaisiin sinne Almathilla tehty matikkapätkä lisätä, niin me liitetään se meidän HTML-koodin pala koodieditoriin tänne sivustolle. Sitten me voidaan avata se aika hyvin täältä ja kurkata, että millaiselta se näyttää. Sinne tuli kuvat, sinne tulee kaavat. Riippuen tietysti sen sivuston omista tyylittelyistä, niin saattaa näyttää hieman erilaiseltakin. No, sitten meiltä löytyy myös tämmöisiä piilotetumpia vientivaihtoehtoja. Jos me haluttaisiin esimerkiksi käyttää Almathilla tehtyjä kaavoja jossain toisessa ohjelmassa, haluttaisiin hienot latehikaavat vaikka PowerPointiin tai kuvankäsittelyyn, niin oikein klikkaappa jotain luotua kaavaa. Täältä saadaan 3 vaihtoehtoa: kopioi kuvana, vektorigrafiikkana ja tekstikoodina. No, TeX-koodi tietysti kopioi ihan tämän tässäkin näkyvän koodin, mutta kopioi kuvana on aika mielenkiintoinen vaihtoehto. Nyt meidän leikepöydällä on korkealla resoluutiolla tehty versio tuosta kaavasta kuvana, joka me voitaisiin esimerkiksi liittää johonkin kuvankäsittelyohjelmaan tai vaikka PowerPointiin ja käyttää sitä osana jotain esitystä. Eli näin Almathista voi siis suoraan siirtää renderöityjä kaavoja johonkin toiseen ohjelmaan. No sitten löytyy vastaava toiminto myös muulle sisällölle. Eli jos me maalataan hiiren nappia pohjassa pitämällä tästä sivulta joku osio,
tai shiftillä ja nuolinäppäimillä joku osio. Tätä oikein klikkaamalla me saadaan täältä myös tällaiset kopioi kuvana ja kopioi jaettavana kuvana vaihtoehdot. Kopioi kuvana tekee sen mitä lupaakin. Eli se kopioi läpinäkyvällä taustalla sen koko meidän kopioidun sisällön. Jollain koneella saattaa tulla ongelmaksi se, että toi tausta saattaa muuttua mustaksi tai jonkun muun väriseksi, joten täällä on myös vaihtoehto kopioi kuvana ja valkoisella taustalla. Se tekee myös just sen, mitä se lupaa, kuva valkoisella taustalla. No sitten löytyy myös kolmas vaihtoehto, kopioi jaettavana kuvana, joka sitten lisää tuohon kuvan taustalle vähän tuollaista tyylittelyä. Eli jos haluttaisiin vaikka johonkin somepostaukseen laittaa nyt tämmöinen oikein veikeä hieno Elmatti taustalla oleva kuva, niin sellainen on myös mahdollinen tehdä. No, sitten Elmatin maksullisesta oppilaitosversiosta löytyy vielä yksi tapa jakaa sivuja. Eli tiedostovalikosta löytyy tämmöinen vaihtoehto kuin hae jaettava linkki. Tämä on samanlainen toiminta kuin monissa pilvipalveluissa on tällä hetkellä. Napsautetaan siitä. Annetaan sivulle joku nimi. Annetaan nimeksi vaikka heipparallaa. Tästä voi myös valita, sallitaanko me kenen tahansa lisätä sinne kommentteja ja merkintöjä. Ja voidaan antaa myös salasana, joka tänne laitetaan. Pistetään vaikka 123. Tuosta pääsee lukemaan käyttöehdot tälle palvelulle. Tämä on tosiaan erillinen palvelu tästä Elmat-paketista. Sitten menee hetki ja me saadaan linkki. Nyt voidaan mennä selaimeen, liittää tämä meidän haettu jaettava linkki ja päästään tänne katselimeen. No, tänne pistetään nyt se meidän salasana 123. Menee hetki ja me saadaan meidän tehtävät näkyviin. Tämän linkin kun jakaa kelle tahansa salasanalla tai ilman, niin kuka vaan pääsee netin kautta katsomaan tätä jaettua sivua. Täällä on myös merkintätyökalu. Esimerkiksi jos tällä tekee palautuksia vaikka opettajan kanssa tai kotitehtävinä tai mitä tahansa muuta. Tänne pystyy merkitä ihan yksittäisiin vaikka kaavoihin tai riveihin tai kuviin. Jos laitettaisiin vaikka tonne joku huomautus. Niin se ilmestyy tänne ja sen näkee sitten myös opiskelija tai kuka tätä sitten katsookaan. Annetaan nyt kriittistä palautetta, vaikka tehtävä pitäisi kyllä tässä tapauksessa olla ihan oikein. Napsautetaan merkintätyökalu pois. Nyt me nähdään täältä nämä merkinnät korostettuna. Eli tässä on nyt työkalu, jolla voi esimerkiksi palauttaa kotitehtäviä tai jotain muuta vastaavaa. Tässä oli siis pääpiirteitä Elmatista löytyvien vientitoimintojen paletti. Ei muuta kuin kokeilemaan.